Päivää kaikki. Minä olen Esa-Pekka Salonen ja jos ihan tarkkoja ollaan, niin mun ammatillinen kapellimesterin urani lähti vanhan kansallisopperan Montusta liikkeelle 81 muistaakseni, jolloin mä johdin siellä balettia. Se oli mun ensimmäinen sisätyöpaikka kapellimesterinä ja olen siitä iäti, iäti, kiitollinen, vaikka siitä huolimatta, että mut sieltä sitten erotettiin, mutta tämmöistäkin sattuu ja on mukavaa tulla taas takaisin. Siitäkin olen vierähtänyt muutamia vuosia tai aika moniakin ja erityisen mukavaa tulla takaisin sen takia, että, että mä tulen tekemään Patrice Cheron produktiota Elektrasta, joka kantaisitettiin tai ensi esitettiin en provence musiikkifestivaaleilla muutama kuukausi sitten, tai siis itse asiassa heinäkuun alussa. Elektra on sellainen teos, jota olen aina halunnut johtamaan, Mä ihan, sanoisinko, teinipojasta saakka sitä tutkinut ja haaveilut siitä, että me jonakin päivänä saan sitä olla johtamassa. Ja nyt se sitten varsin myöhäisellä iällä toteutui. Ja mä olen erityisen iloinen siitä, että se on tulossa Helsinkiin. Se tulee olemaan tämän produktion neljäs inkarnaatio. Se menee ensi vuonna Laskaalaan. Ja sitten sitä seuraavalla kaudella se menee Metropolitanin New Yorkiin. Ja mä johdan kaikki nämä ensimmäiset kierrokset ja sitten mä johdan sen vielä täällä Helsingissä ja sen jälkeen se meneekin muistaakseni Berliiniin ja, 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 siitä eteenpäin maailmalle. Chero on legendaarinen ohjaaja, niin kuin tiedämme. Hän ponnahti operamaailman tietoisuuteen vuonna 1976 muistaakseni, puhutaan viime vuosituhannesta. Ring-produktiolla Bayreuthissa, joka oli tämmöinen niin täysin uutta uraa alkova produktio, joka kerta heitolla muutti Wagner-analyysin kohtalon. Melkein kaikki Sheron viime aikojen produktiot on leimattu samanteen klassikoiksi syntymänsä jälkeen. Ja mä voin kyllä sanoa, vaikka olinkin vähän jäävi puhumaan tässä yhteydessä, tämä on mun toinen produktio Sheron kanssa. Että et harvoin näkee sellaista mestaruutta, joka lähtee siitä, että joka ikinen ele, joka ikinen ilmaisu lähtee ihmisen sisältä. Mitään ei tulkoa päin, ei ole mitään kikkailua, ei mitään ihmeellistä tekniikkaa. Valaistus on hyvin, hyvin tavallaan huomaamaton. Lavastus on myös, myös lähinnä käytännöllinen, mutta kaikki tulee ihmisen sisältä ja se, se vaatii laulajilta valtavasti, mutta, mutta, mutta sitten kun on laulajia, jotka pystyy siihen, niin se efekti on sitäkin voimakkaampi. Että mä olen erittäin iloinen siitä, että tätä tapahtuu ja, ja mä odotan innolla tänne monttuun pääsyä ja, ja toivotan onnea tulevalle kaudelle. Kiitos.